No on aika silläin jännittyneet tunnelmat, että täytyy sanoa, 4 vuotta on tätä elokuvaa tehty ja monenlaista vaihetta nähty tässä ja jotenkin siis tämän elokuvan tekeminen on ollut aika merkittävä asia elämässä. Laulu on Selma Vilhusen pitkä dokumenttielokuva. Ihan tällainen teatteripitkä elokuva, joka kertoo Suomen viimeisestä runolaulajasta Jussi Huovisesta ja hänen oppilaastaan Hanna-Riina Moisseisesta, kuvataiteilijasta. Sekä laulun lohduttavasta voimasta ja heidän ystävyydestään. Se on tällainen musiikillinen dokumenttielokuva. No mä tunsin Hanna-Riinan ennestään ja hän tuli minun luokseni kylään aika lailla tasan 4 vuotta sitten ja kertoi sitten, että on saanut tavata viimeinkin Jussi Huovisen. Hanna-Riinalla sitten on vielä pidempi tausta tarina tässä, että miten hän on aikoinaan tutustunut Jussi Huoviseen, mutta että hän oli saanut tavata sitten Jussin ja siinä tavatessaan oli saanut idean siitä, että hän voisi tulla tänne Hietajärvelle joksikin aikaa piikomaan ja opettelemaan niitä Jussin lauluja. Ja sitten Hanna-Riina siis kertoi minulle tästä suunnitelmasta ja heti jotenkin siinä paikassa ajattelin, että tässä on nyt semmoinen asia, josta haluaisin tehdä elokuvan ja onneksi sitten Hanna-Riina otti minut matkaansa. No, uskoisin, että tämän elokuvan katsottuaan ymmärtää enemmän omia juuriaan, ymmärtää tai ehkä osaa katsoa taakse ja eteenpäin niin kuin uudella tai eri tavalla ja eri kulmasta ja ymmärtää perinteiden merkityksen ihmisen elämässä. Ja sitten tämän elokuvan kohdalla niin luulisin, että tämä kannattaa katsoa, tai että tämä on sellainen elokuva, jonka ainakin itse olen halunnut nähdä jo useampaan kertaan, koska se toimii kuin musiikki, se toimii kuin laulu. Se johdattelee sellaisiin tunnelmiin ja ajatuksiin, joihin voi aina on ihana palata. Elokuva on niin kuin hyvin erittäin kauniisti ja koskettavasti kuvattu ja ehjä, kaunis kokonaisuus. Nyt tällä hetkellä mä ajattelen niin, että tämä elokuva toivottavasti tarjoaa sellaisen niin kuin paikan katsojalle tai sellaisen tilan, jossa on jotenkin oikeasti rauha. Ja sitten sen katsojan omat tunteet ja ajatukset pääsee siinä niin kuin ehkä jotenkin, niille ehkä tapahtuu niitä asioita, mitä niille on hyvä tapahtua siinä paikassa.